jatkamme siitä, mihin olemme näillä näissä iltatilaisuuksissa päässeet ensimmäisen Timoteus-kirjeen 6. lukuun. Ja tämä voisi otsikoida tämän luvun Jumala antaa. Jumala antaa. Ja kumpa me osaisimme luottaa siihen, että Jumala todellakin antaa. Hän täyttää meidän tarpeemme ihmeellisesti, kun me vain häneen katsomme. Ja niin paljon huolta ja hätäilyä voidaan heittää yli laidan turhana painolastina, kun me luotamme, että Jumala antaa. Luemme tämän 6. luvun. Kaikki, jotka ovat orjina ikeen alla, pitääkööt isäntiänsä kaikkia kunnioitusta ansaitsevina, ettei Jumalan nimi ja oppi tulisi häväistyksi. Mutta ne, joilla on uskovaiset isännät, älkööt pitääkö heitä vähemmässä arvossa sen tähden, että he ovat veljiä, vaan palvelkoot heitä sitä mieluummin, koska he ovat uskovia ja rakastettuja ja harrastavat hyvän tekemistä. Tätä opeta ja tähän kehoita. Jos joku muuta oppia opettaa, eikä pitäydy meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen terveisiin sanoihin, eikä siihen oppiin, joka on jumalisuuden mukainen, niin hän on paisunut, eikä ymmärrä mitään, vaan on riitakysymyksien ja sanakiistojen kipeä, joista syntyy kateutta, riitaa, herjauksia, pahoja epäluuloja. Alituisia kinastuksia niiden ihmisten kesken, jotka ovat turmeltuneet mieleltään ja totuuden menettäneet, ja jotka pitävät jumalisuutta keinona voiton saamiseen. Ja suuri voitto onkin jumalisuus yhdessä tyytyväisyyden kanssa, sillä me emme ole maailmaan mitään tuoneet, emme myös voi täältä mitään viedä. Mutta kun meillä on elatus ja vaatteet, niin tyytykäämme niihin. Mutta ne, jotka rikastuvat tahtovat, lankevat kiusaukseen ja paulaan ja moniin mielettömiin ja vahingollisiin himoihin, jotka upottavat ihmiset turmioon ja kadotukseen. Sillä rahan himo on kaiken pahan juuri. Sitä haluten monet ovat eksyneet pois uskosta ja lävistäneet itsensä monella tuskalla. Mutta sinä, Jumalan ihminen, pakene semmoista ja tavoita vanhurskautta, jumalisuutta, uskoa, rakkautta, kärsivällisyyttä, hiljaisuutta. Kilvoittele hyvä uskon kilvoitus. Tartu kiinni iankaikkiseen elämään, johon olet kutsuttu ja johon hyvällä tunnustuksella olet tunnustautunut monen todistajan edessä. Jumalan edessä, joka kaikki eläväksi tekee, ja Kristuksen Jeesuksen edessä, joka Pontius Pilatuksen edessä todisti, tunnustaen hyvän tunnustuksen, minä kehoitan sinua, että tahrattomasti ja moitteettomasti pidät käskyn meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ilmestymiseen saakka, jonka aikanansa on antava meidän nähdä se autuas ja ainoa valtias, kuningasten kuningas ja Herrain Herra, jolla ainoalla on kuolemattomuus, joka asuu valkeudessa, mihin ei kukaan taida tulla, jota yksikään ihminen ei ole nähnyt eikä voi nähdä. Hänen olkoon kunnia ja iankaikkinen valta. Aamen. Kehoita niitä, jotka nykyisessä maailmanajassa ovat rikkaita, etteivät ylpeilisi eivätkä panisi toivoansa epävarmaan rikkauteen, vaan Jumalaan, joka runsaasti antaa meille kaikkia nautittavaksemme. Kehoita heitä, että tekevät hyvää, hyvissä töissä rikastuvat, ovat anteliaita ja omastansa jakelevat. Kooten itsellensä aarteen, hyvän perustuksen tulevaisuuden varalle, että saisivat todellisen elämän. Oi Timoteus, talleta se, mikä sinulle on uskottu, ja vältä tiedon nimellä kulkevan valhetiedon epäpyhiä ja tyhjiä puheita ja vastaväitteitä, johon tunnustautuen muutamat ovat uskosta hairahtuneet. Armo olkoon teidän kanssanne. Lauri-veli tuossa alussa luki sen Raamatun kohdan elämänsä löytämisestä ja elämänsä menettämisestä. Ajattelin, että se sopii juuri myöskin otsikoksi tälle luetulle Raamatun paikalle. Joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen. Yritä niin paljon kuin haluat varjella omaa elämääsi ja pelastaa sen yli kaiken, sinä olet tuomittu sen menettämään. Mutta jos olet valmis luovuttamaan elämäsi, menettämään elämäsi Jeesuksen tähden, yhtäkkiä huomaat, etet mitään menettänytkään, vaan löysit sen kaiken. Kun annetaan alttarikutsu kokouksessa, tule Jeesuksen tykö, anna elämäsi hänelle. Ihminen ajattelee, että nyt menee kaikki, jos minä tuonne lähden. Menee kunnia ja maine ja taitaa mennä hermotkin. Ei käy kuinkaan. Kun sinä tulet Jeesuksen tykö,
Sä koet, että tämä on suuri menetys. Tekisi mieli riippua maailmassa kiinni. Nuori ihminen, se on kun minä olen vielä nauttia yhtään elämästäni. Kuka sinua estää nauttimasta elämästäsi, uskossa? Mutta se on merkillinen ennakkoasenne, joka jostakin kautta on iskostunut suomalaisten ihmisten mieliin, että jos on kristitty, jos on uskovainen, niin ei saa olla iloinen, eikä saa nauttia elämästään. Se on kuulkaa ihan päinvastoin, tarkalleen päinvastoin. Juuri uskova ihminen on iloinen, juuri hän nauttii elämästään, joka ainoasta hetkestä siitä. Eikä hänen tarvitse jännityksellä ja hermoilulla, kynsiä pureskellen, pilata mitään elämänsä tilannetta, koska kaikki on Jeesuksen käsissä. Hänellä on vapaus täysin nauttia joka hetkestä. Miten monelle nuorelle parille olen sanonut, kun ovat valmistautuneet vihkimiseen, että älkää nyt sitten hermoilko. Nauttikaa joka hetkestä koko siemauksin, kun näin hieno tilaisuus on teidän elämässänne. Ja kun Jumalan ihmisenä saa jatkaa matkaansa pidemmälti, niin nautti jopa kaikista vaikeuksista ja kaikista ongelmista, koska etukäteen tietää, että Herra tästä selviää ja me Herran kanssa menemme voitollisesti läpi. Jos olet valmis kadottamaan elämäsi Jeesuksen tähden, et voi sitä menettää. Miten kuului se erään lähetyssaanajan nuorukaisen, hyvin valistuneen, hyvin koulutetun, erittäin älykkään nuoren miehen lause, jonka hän muistelmiinsa kirjoitti, jonka hän kirjoitti myöskin ystävilleen. Se meni tähän tapaan. Sellainen ihminen ei ole tyhmä ihminen, joka luopuu siitä, mitä ei voi loppujen lopuksi pitää, saadakseen sellaista, mitä ei koskaan voi menettää. Tässä se sama asia on sanottuna, noin niin kuin ihmisen näkökulmalta. Se ei ole tyhmä, joka luopuu siitä, mitä kerran kuitenkaan ei voi pitää. Saadakseen sen, jota ei voi menettää. Jumalan autuuden, Jumalan ilon. Sitä kun ei voi menettää, kun on Jeesuksen seurassa. Siihen minä olen usein ajatut sananlaskuista tuota sanaa, että se sopii uskovaan kaikkein parhaiten. Survo hullua huhmaressa, ei lähde hänestä hänen hulluutensa. Se sopii uskovaiseen oikein hyvin. Hänen on tullut sen kaltainen hulluus, että se ei hänestä lähde pois. Ja täytyy, että sen verran on silloin hullu, että on hyvä olla. Ja mikä sen autuampaa? Huoleton lepo Kristuksessa. Mutta hänen elämänsä otsikoksi sopii myöskin tämä luku vallan loistavasti. Jumala antaa. Se sanottiin jakeessa 17. Pankoon toivonsa Jumalaan, joka runsaasti antaa meille kaikkia. Jumala on antava puoli. Jumala antaa. Ja meidän asemamme on vastaanottaa. Ei ryöstää, ei riistää, ei pitää puoliamme, ei nyhtää, eikä yrittää haalia, vaan ottaa vain vastaan. Miten helppoa? Ottaa vain vastaan. Kiitos Herralle. Tässä luvun alussa puhutaan orjuudesta. Ja sanotaan, että jotka ovat orjina ikeen alla, pitääkö isäntänsä kaikkia kunnioitusta ansaitsevana? Joku sanoo, että no siinä se näkee, mitä se kristillisyys on. Nietzsche oli oikeassa, kun sanoi, että kristityt puhuvat orjamoraalia. Ei suinkaan. Ei suinkaan. Mitä on orjamoraali? Se on sitä, kun saanataan, pidä poika pulees puoles, älä anna yhtään peräksi, pidä oikeuksesi kiinni, varo, et menetä tuota ja tätä. Ja niin ihminen opetetaan tällaiseksi orjamoraaliseksi, että hänen pitää kaikessa pitää puolesa, ettei vaan kukaan veisi häneltä mitään. No sen elämähän on pelkkää jännitystä, eikö niin? Kun kaikessa pitää vain puolensa. Minä haluan Nietzschen kelkkaa hänen moraalinsa mukaan. Tämä ei ole mitään orjamoraalia. Tämä on vapautettu moraalia. Niin vapaan moraalia, ettei tarvitse tapella olosuhteita vastaan, jos kerta on joutunut orjuuteen, joka tuona aikana oli tavallinen ilmiö. Roomassa oli enempi orjia kuin vapaita. Me vapaat olivat niin laiskoja ja huonosti hoitivat asiansa, että piti olla enempi orjia kuin heitä, että saatiin kaupungin asiat hoidetuksi. Kyllä ihminen osaa käyttää toisia hyväkseen. Voi miten kovasti. Ja minä jo mainitsin aikaisemmin täällä, että isäinpäivänä meidän pitäisi muistaa myöskin isinä, että meidän perheemme ole sitä varten, että me käytämme sitä hyväksemme, vaan me olemme sitä varten, että perhe voi käyttää isää hyväkseen, eikö niin? Ja joskus isä tuntee sen vain silloin, kun hän antaa vähän taskurahaa ja muutakin rahaa, että häntä tässä käytetään hyväksi.
Se on pientä kuin silkkiä. Antaisi enempi omaa aikaansa, rakkauttansa, ystävällisyyttänsä, huomaavaisuuttansa. Raha on kovin pieni homma loppujen lopuksi ihmiselämän autuaaksi saattamisessa. Orja. Paavali sanoi, että jos sä olet orja, ei sun tarvitse nousta kapinaan, kun olet uskossa. Katsokaa, ei se olisi kapinoimalla selvinnyt se tilanne. Ei se olisi selvinnyt. Varmaan oli niin, että monet kristityt isännät mielellään vapauttivat orjansa, antoivat heille apunsa. Mutta ei hän yllytä orjakapinaan. Jumalan henki yleensä ei yllytä meitä mihinkään kapinaan. Miksi ei? Koska me luotamme siihen, mitä Jumala tekee meidän puolestamme. Me luotamme täydellisesti Jumalaan. Ei tarvitse ketään lyödä, ei tarvitse ketään hosua, eikä komennella, eikä sillä tavalla, vaan me luotamme, että Jumala avaa tien. Ja on varaa olla ystävällinen vihamiehelleenkin. Raamattu sanoo, teidät on kutsuttu siunaamaan, siunatkaa, älkää kirotko. Ja kun orja oli orjana, palveli hyvin, isäntä kohteli häntä myöskin hyvin. Ja hänen kristillisyydessään ei hän ollut orjuutensa tähden ongelmassa. Sitähän tämä tilanne tässä puhuu ja huomauttaa vielä, että jos on uskovainen isäntä, niin ei sitä pidä ottaa liian kevyesti sitä suhdetta. Se sopii tänä päivänä myöskin, jos on uskovainen työnantaja, niin se on sen kallisarvoisempi, sen enempi ansaitsee kunnioitusta. Ei suinkaan sitä, että käyttäisikin sitä hyväksi, sitä sen uskoa. Tässä luvussa tulee 5 tuollaista kehoitusta, jotka haluaisin sieltä poimia. Ensimmäinen kehoitus tässä, minkä näin jakeessa 5, 6, 7 ja 8 nimenomaan, on kehoitus. Kehoitus tyytyväisyyteen. Olkaa tyytyväisiä. Ja tämä on niin vieras kehoitus meidänkin ajallemme kuin olla voi. Yhteen aikaan, se on hiukan vähentynyt, mutta yhteen aikaan kaikkien tiedotusvälineiden kautta ei muuta lietsottu kuin tyytymättömyyttä. Tyytymättömyyttä. Olkaa niin tyytymättömiä kuin vain osaatte. Ja ihminen osaa olla tyytymätön. Ja kuitenkin, kun sitä kylvää sisimpäänsä ja yllyttää itsensä tyytymättömyyteen, se vie kaiken elämän ilon kaikista asioista. Se vie jopa antajaltakin ilon. Jumalakin on monta kertaa menettänyt antamisen ilon, kun hänen lapsensa ovat ehtineet tyytymättömyydessään kapinoida häntä vastaan. Aivan niin kuin Israelin lapset erämaassa. Ei ole leipää, eikä ole juotavaa, tässä ei tule mitään koko elämästä. Ihan niin kuin Jumala ei olisi tiennyt, mitä hänen kansansa tarvitsee. Hän oli suunnitellut antaa heille mannaa, puhumatta leivästä. Manna, joka maistuu hunajakakulta. Ainakin nuoret ihmiset tietää, että hunajakakku on hyvää. Vanhemman suussa makea ei niin kovin tervetullutta ole, mutta se oli hyvän makuista. Ja raikasta vettä, ja kaikkea muuta. Hän toi lintujakin leiri, että oli 1,5 metriä vahvalta niitä sitten, kun niitä oli lihaa siellä syötäväksi. Kyllä Herra pystyy antamaan mitä tahansa. Mutta koko antamisen ilo oli jo poissa, kun oli ehditty napista, että kun ei mistään pidetä huolta. Tämä tyytymättömyys, se on meille niin luontaista. Mutta saanko muistuttaa, jos sinä päätät olla tyytyväinen, päätät olla kiitollinen siihen, mitä Jumala on sinulle antanut. Ja ymmärrät, että tämä on Jumalalta sinulle. Että Jumalaa vastaan ei kannata ollakaan tyytymätön. Yhtäkkiä eräs turha rasite putoaa elämästä pois. Ei tarvitse yrittää olla enemmän kuin mitä on. Eikä tarvitse kadehtia toista, mitä toisella on. Vaan saa iloita siitä, mitä minulla on. Huomatkaa, asia on näin. Jokaisella on omat ilon aiheensa aivan varmasti. Jos me vain haluamme ne nähdä. Eräs laulu sanoi, että siunaukset laske yksittäin. Huomaa Herran hyvyys päivittäin. Ja silloin sinä alat kiittää Herraa. Jospa ottaisimme oikein kunnon annoksen tätä lääkettä tänä iltana. Jos se maistuu pahalta, niin sen parempi. Yleensä pahanmakuinen lääke, sehän on terveellistä. Jos se maistuu pahalta, niin ota iso lusikallinen tätä. Päätä olla tyytyväinen. Lääkitse sisintäsi tällä. Minä et päätän tästä lähteä, että minulla ei ole mitään valittamista. Minä olen tyytyväinen ihminen.
Ja silloin on hyvä olla. Kiitos Jumalalle. Ja tämä perustuu siihen, että me katsomme Jumalan puoleen meidän tarpeissamme. Suuri voitto on jumalisuus yhdessä tyytyväisyyden kanssa. Tämä sana jumalisuus on oikeastaan kummallinen sana. En tiedä, mitä sinä ajattelet, kun sanotaan jumalinen. Onko se sellainen harras pitkänaamainen, mustiin puettu? Tämän sanan sisältö mielestäni on pikemminkin Herran pelko. Herran pelko. Kunnioitus. Isän kunnioitus, jolta kaikki tulee. Yhdessä tyytyväisyyden kanssa. Se on suuri voitto, sanoo Paavali, koska se on voitto sinun omasta napisevasta ja nitisevästä minästäsi ja lihastasi, joka ei mihinkään asiaan ole oikein tyytyväinen. Ja asia on, että mitä enempi sitä yrität paijata sitä lihaasi, sen enempi se vaatii. Sen on parempi lakata hoitelemasta sitä liikaa. Ja sitten sanotaan tuo hyvin selvä sana, jota kaikki ei tahdo millään uskoa. Me emme ole maailmaan mitään tuoneet. Me emme ole mitään tänne maailmaan tuoneet tullessamme. Kaikki on meille annettu lahjaksi, jopa terveyttä, elämän voimaa myöten. Miksi me pidämme itseämme niin ansioituneet, että meillä pitää olla sitä ja meillä pitää olla tätä? Kun me olemme niin paljon saaneet, kaiken saaneet, ihan Jumalalta lahjaksi. Joku sanoo, että on sitä täytynyt tehdä työtäkin. Niin, millä voimalla sinä olet tehnyt sitä työtä? Mistä olet saanut sen tarmokkuuden? Etkö ole nähnyt tuolla kadulla nuoria eläkkeelle joutuneita ihmisiä, joilta on kadonnut elämän voima. Masennus on tullut. He ovat lääkkeiden alla. Jos he haluaisivat tehdä työtä, ei ole sitä energiaa, ei ole sitä keskittymiskykyä. Se on menetetty. Sinulla se on vielä. Onko se sinun ansiotasi? Sekin on Jumalan lahjaa. Niin kuin ruoka haluaa myöten, kaikki on Jumalan lahja. Mitään emme ole tuoneet, mitään emme myöskään mukanamme vie. Emme mitään ota mukaamme. On soinut usein mielessäni se lause, kun erään ihmisen mentyä monet kysyivät, että mitä siltä jäi, kun se kuoli. Joku omaista lopulta sanoi vähän noin kuin kyllästyneenä, että kyllä siltä jäi ihan kaikki. Ei se mitään ottanut mukaansa. Siltä jäi ihan kaikki, niin jää itse kultakin meiltä. Ja sen tähden huomatkaa, kun meidän minuutemme jatkaa matkaansa sen jälkeen, kun ruumis on pantu monttuun. Ja meidän asuinsijamme ei meitä enää muista. Meidän minuutemme jatkaa matkaansa Jumalan kasvojen eteen iankaikkisuuteen ja kirkkautta kohti. Meidän tulisi ajatella myöskin sitä tilannetta. Se kaikki jää tänne. Minä ajattelen erästä leskeä, jota menin tapaamaan kauan sitten. Hänen miehensä kävi aina uskollisesti ehtoolliskokouksessa. Ja kerran hän sitten sieltä palatessaan jäikin auton alle moponsa kanssa ja kuoli. Menin katsomaan sitten ja sopimaan asioista, mitä liittyi tähän poismenoon. Ja sitten kun olin lähdössä pois, niin kun se vähän pitempi matka, missä kävin, niin tämä leski sanoi, että odotapas, minä annan sulle vähän matkarahaa. Ja sitten hän meni sieltä hakemaan, että ei nyt tarvitse mitään. Hän sanoi, että kyllä vaan, meillä on täällä kassa, mistä me hoidamme asioita. Meillä on täällä Herran kassa, mitä mieheni kanssa yhdessä pidimme. Me aina panimme sinne. Ja sieltä hän sitten aina otti, kun hän lähti ehtoolliskokoukseenkin. Se oli heidän käytäntönsä. Ja sitten hän vilkaisi ympärilleen, kun hän puhui tästä Herran kassasta ja sanoi, että no tämä meidän keittiö on vähän tämmöinen, tämä asunto vähän tämmöinen. Se meidän mies, kun ei niin kauheasti näihin kiinnittänyt huomiota, kun se sanoi, että tännehän nämä kaikki jää. Ehkä hän oli ottanut sen liiankin voimakkaasti. Mutta se oli ainakin hyvä asia, että oli ottanut tarpeeksi selkeästi myöskin Jumalan valtakunnan asian elämässään. Ja aivan varma, että kun hän seisoi itse Jumalan kasvojen edessä, niin kuin Raamatus noin, kerran on kuoltava. Ja sen jälkeen tulee tuomio Jumalan kasvojen edessä. Kun hän seisoo jo Jumalan kasvojen edessä, määrätyssä mielessä seistää välittömästi, kun me lähdemme, vaikka se oli se lopullinen ratkaisu. Minä ajattelin, että silloin sisimmässä soi kiitos ja ylistys siitä, että oli saanut muistaa myöskin Jumalan valtakunnan asiaa, koska siellä huomioidaan erityisesti nämä seikat. Siellä ei kysytä, että kuinka hyvän kuntoisen talon jätit taaksesi. Tai kuinka paljon jäi rahaa pankkitilille.
vaan siellä katsotaan, kuinka paljon on lähetetty taivaan tilille. Siellä tarkataan, mitä sinne on tullut. Ja ihminen, joka siltä näkökulmalta elämäänsä ajattelee, hänen on hyvä myöskin lähteä, sillä häntä kiinnostaa nähdä, paljonko sinne on kerttynyt. Paljonko sinne on kerttynyt. Merkillisiä hauskoja tilanteita tulee mieleeni, kun tämä mainitsemani Eero Viitala aikanaan Jurvassa, kun pidimme telttakokouksia, suorehti koljehdin kantamista sitten. Ja hänen poikansa oli silloin pikkupoika, semmoinen 10 vuotta ikää, mitä se mahtoi olla, oliko vähän nuorempikin. Hän seurasi sitten, kun isä hoiti tätä tärkeää tehtävää, ja kun isä siirtyi takana toiselle puolelle kantamaan, niin poika meni viereen isän tyköstä, että kuule, näytä jo. Hän eli mukana siinä tilanteessa, paljonko oli kerttynyt tämän asian hyväksi, näytä jo. Kun meillä on elatus ja vaatteet, kun meillä on se, mitä me tarvitsemme, kiittäkäämme Jumalaa, opetelkaamme tyytyväistä mieltä. Ja usko, että tämä on hyvin terveellinen opetus jokaiselle meistä, mutta sen edellytys oikeastaan on, että ihminen on uskossa. Kuinka hän muuten voisi olla tyytyväinen todella? Jokin hänen sisimmässään on tyytymätön niin kauan, kunnes se löytää tyydytyksen Jumalassa. Niin täällä voisi ottaa esille psalmin 73 ja psalmi 49, jossa puhutaan voimakasta tekstiä. Se psalmi 73 erityisesti siitä, kun siinä psalmin kirjoittaja sanoi, että kun hän piti silmällä tuota jumalatonta, ja se vain menestyi. Ja vaikka hän oli kuinka uskossa, niin hän sai kokea vaikeuksia, eikä hänen hommansa menestyneet. Toinen rikastui ja voi hyvin, ja oli jumalaton, ja hän oli uskovainen. Herra, mitenkäs tämä selvitetään? Ja sitten Jumala näytti hänelle, mitä tapahtuu. Kun aika täyttyy, mitä tapahtuu, kun astutaan iankaikkisuuteen? Ja yhtäkkiä hänen sisimpänsä avautuu ja hän pyytelee anteeksi omaa ymmärtämättömyyttään. Ja sitten hän sanoo, että Herra, kun minä sentään saan olla aina sinun luonasi. Ja se psalmin loppukaneetti on niin kaunis, kun sanotaan, minun onneni on olla Jumalaa lähellä. Minun onneni on olla Jumalaa lähellä. Olen kuullut henkilöistä, jotka ovat kuolivuotellaan pyytäneet, että joku ottaa niitä kolikoita siitä säästölippaasta ja kilisyttelee niitä hiukan siinä. Eräs kaukainen sukua olevakin henkilö, tiedän hänen kävi näin, että hän kuoli köyhyyteen ja kurjuuteen ja likaan. Ja kuitenkin patjapussi oli täynnä seteleitä ja laatikoista löytyi 10 000 markkoja. Ihan pelkästään kodista, jo saati sitten ne metsät, jotka olivat kuin aarniometsää, niitä oli paljon. Hän oli joutunut siihen, mistä sanottiin täällä 10. jakeessa, rahan himo. Se on merkillinen ote sekin. Sellainen keräilyvimma, jossa ei ole enää mitään järkeä. Sehän on tarkoitettu palvelijaksi, eikä keräilyn kohteeksi. Ja se oli hänen onnettomuutensa. Se vei hänen elämänsä tyhjäksi ja käpertyneeksi. Niin siellä psalmissa 49 sanotaan, että ihmiset nimittävät maatiloja nimensä mukaan ja yrittävät nostaa omaa asemaansa, mutta he ovat verrattavia luonnoisina olentoina eläimiin. Heidän on lähdettävä täältä. Mutta sitten psalmin kirjoittaja sanoo siinä myöskin, mutta minun sieluni Jumala lunastaa tuonelasta. Minun ei tarvitse jäädä pimeään ja hämärään ja synkeyteen, vaan minä saan olla Herran yhteydessä. Sitten tähän ensimmäiseen, jossa sanotaan, että ei pitäisi tahtoa rikastumista. Sanotaan, joka tahtoo rikastua, lankeaa kiusaa. No eikö se olisi luonnoista, että ihminen haluaisi rikastua? Ei. Ihminen voi etsiä menestystä. Mutta pelkästään, jos ihminen panee tavoitteeksi rikastumisen, se ei ole ihmisen elämälle tarpeeksi arvokasta. Sillä silloin hän panee elämänsä, tämän loistavan elämän, minkä Jumala on antanut, tämän ihmeellisen laitteiston, mikä on yksi ihminen, hän panee kaiken tämän ajallisen materian rikkauden saavuttamiseen. Se ei ole tämän elämän arvoinen tehtävä, ei kerta kaikkiaan. Sitä tämä sana tahtoo sanoa.
Kun Salomo tuli kuninkaaksi, hän aloitti todella hengessä. Hän oli nöyrä, oli ymmärtäväinen. Ei hän tahtonut rikastua, vaikka olisi kuninkaana sitä halunnutkin. Ja kuinka moni kuningas on ollut köyhä, joutunut lainaamaan liikemiehiltä. Kyllä se näin on ollut. Mutta Salomo, kun hän tuli kuninkaaksi, hän meni Herran eteen ja sanoi, anna Jumala minulle viisautta, hoitaa tehtäväni, kuinka minä muutoin osaan tätä kansaa hallita. Ja silloin Herra vastasi, koska sinä anoit tätä viisautta, et anonut vihamiestesi henkeä, et anonut edes pitkää ikää, etkä rikkautta, etkä kunniaa. Minä annan sinulle viisautta, mutta sinä sivussa tulee tätä kaikkea muutakin. Jumalahan sen antaa. Siellä sanotaan hyvin selvästi Raamatussa, sanalaskujen 10.22. Jumalan siunaus tai Herran siunaus rikkaaksi tekee. Ja sitä seuraavasta rivistä on kaksi käännöstä. Ensimmäinen tulkinta sanoo, eikä oma vaiva siihen mitään lisää. No en kerran saanut tämän jakeen puhuttelevassa tilanteessa oman elämääni. Olin juuri mennyt Turkuun saarnaajaksi. Oli rahaton, tyhjäkätinen mies pienellä palkalla ja menin ostamaan luotolla huonekalut sieltä. Ja sitten meillä oli siellä vuoden vaihteessa juhlat. Eräs sisar tuli Vaajakoskelta ja antoi se minulle hyvin kunnioittavasti, äitini terveiset. Hän oli pienestä palkastansa säästänyt sen summan, minkä minä olin joutunut lainaamaan käsirahaksi saadakseni ostaa ne huonekalut. Ymmärrätte, että paljon ollut, kun käsirahakin piti lainata. Mutta se käsiraha oli kuitenkin sittenkin huomattava summa, koska koko kaluston ostosta oli kysymys. Ja minun äitini lähetti sen rahan silloin minulle. Ja se oli tämä Raamatun paikka pantu mukaan. Herran siunaus tekee rikkaaksi, ei oma vaiva siihen mitään lisää. Ja siitä lähti se jae, on elänyt minun silmieni edessä. Ja minä tiedän, näin se juuri on. Ihminen voi nähdä vaivaa rikastuakseen. Mutta se on turhaa vaivaa. Jumala antaa sen omalleensa ilman vaivaa. Jos se kerta on työteliäs, jos se on kerta uuttera ihminen, eikä ole kaiken maailman hompsan tuutti, että hävittää rahansa. Ei sukaan Jumalakaan rupea suoraan tyhjään aukkoon rahaa syytämään. Mutta jos ihminen kerta osaa oikein elää ja tekee työnsä, totta kai Jumala, joka sanoo sanassansa, työmies on palkkansa ansainnut, pitää huolen omiensa tarpeista. Ei siitä ole epäilystäkään. Sen tähden ei se oma vaiva siihen mitään lisää. Tee yötöitä, jos tahdot. Tee ylitöitä niin puheen kuin tahdot. Yhteiskuntahan niistä suurimman osan nykyään jo viekin. Mutta jos me luotamme Jumalaan, hän tekee rikkaaksi. Ja se toinen käännös sanoo siihen, eikä lisää siihen murheita. Ja sekin on hyvä tulki. Se on Jumalan kädessä. Ja sen tähden ei tarvitse tahtoa rikastumista, vaan pitää tahtoa jotakin muuta, sillä rikastuminen on sivutuote Raamatun mukaan. Se on sivutuote. Se ei ole pääasia. Ja sitten sanotaan vielä psalmissa 62 ja 11. Hyvin tärkeä lause. Ja se tarvitaan nimenomaan uskovien keskellä, koska niillä on taipumus joka tapauksessa rikastua. Näin on. Miksi? No ensiksikin heiltä jää hyvin kalliit tämän maailman nautinnot kustantamatta. Tupakat ja viinat ja kaiken maailman tämän maailman ilot, kuulkaa, nehän kuulkaa on kallista hommaa. Ja kaikki tämä säästyy, kun tulee uskoon. Ja saadaan iloa, josta ei tule krapulaa, eikä minkäänlaisia jälkipäänsärkyjä, vaan niistä voidaan vuosia jälkeenpäin vielä muistella niitä iloja. Kiitos Herralle. Ja kun ihminen toimii Herransa edessä uutterasti ja vilpittömästi, niin kyllä sillä on taipumus rikastua. Ja sen tähden Raamattu sanookin, kun rikkautta karttuu, älkää siihen sydäntänne kiinnittäkö. Rouva Loot. Siitä on niin paljon moittimista rouva Lootissa, se on sanottu, että muistakaa sitä. Hän kiinnitti sydämensä sinne Sodomaan, olihan se hieno kaupunki, olihan se upea paikka. Voimme kuvitella, miten hienot ruusuistutukset hänellä oli, ja kuinka kaunis oma kotitalo hänellä siellä oli, ja millaiset huonekalut, millaiset matot, ja ikkunaverhot, voi sisaret. Näin me voimme ajatella, miten rouva Loot oli kiinnittänyt sydämensä siihen,
Ja kaiken maailman korut vielä siellä laatikossa, joita ei voinut kaikkia millään panna yhtä aikaa päälle, vaan eri viikonpäivinä piti koittaa vaihdella niitä, että tuli näkyviin kaikki, mitä koko valikoima oli. Ja sitten hän jää katsomaan haikeasti sinne, kun pitäisi se jättää. Hän oli kiinni siellä, ja sen tähden hän muuttui suolapatsaaksi. Jos rikkautta karttuu, älkää siihen sydäntänne kiinnittäkö, näin Raamattu neuvoo. Ja on se järkyttävä, jos ihminen kadottaa sielunsa, iankaikkisuutensa, rikkauden tähden. Rahan himo on pahan juuri. Monet ovat eksyneet uskosta rahan himon tähden. Jos näin oli Paavalin aikana, kuinka paljon enemmän se on meidän aikanamme, kun materialismi niin väkevästi hallitsee. Mutta jos sinä olet Jumalan palvelija, sinua ei rahalla osteta. Jos minä olen Jumalan palvelija, minua ei rahalla osteta. Saanko mainita siitä ehkä kuluneestakin esimerkistä, mutta se on pätevä. Se lähetyssaarnaaja siellä Kaukoidässä palveli Herraa. Ja amerikkalainen öljyyhtiö tarvitsi agentin sinne. Otti yhteyttä häneen, teki selvän palkkatarjouksen ja osoitti, mitenkä pienellä vaivalla mies voisi pikkusen hoidella näitä hommia ja ansaita hyvän palkan. Hän lähetti vastauksen, ei kiinnosta. Sieltä tuli seuraava tarjous ja kaksinkertainen palkkaehdotus. Hän lähetti vastauksen takaisin, ei kiinnosta. He lähettivät kolmannen tarjouksen, kolminkertaisen palkkatarjouksen. Hän lähetti vastauksen, ei kiinnosta. Muuten meidänkin lähetyssaarnaajamme sitoutuvat siihen, etteivät he lähetyskentällä tee muuta kuin lähetystyöt. Ei siitä tule mitään, että yrittää hoitaa monta virkaa kerralla. Kyllä yksi riittää. Mutta tämä lähetyssaarnaaja, kun näin vastasi heille, niin he lopulta lähettivät tarkemman tiedustelun. En tiedä, tuliko sieltä varmaan henkilö hänen tykönsä kysyä, että missä on vika? Onko meidän palkkatarjouksemme liian pieni? Me voimme vielä korottaa sitä. Ja se paljastaa sitä, mitä liike-elämä on. Kaverille annettiin yksi tarjous, mutta oli varaa antaa 3-4-kertaistikin se, mutta eipäs annettu ensi alkuun. Mutta hänen vastauksensa oli hyvin selvä. Hän sanoi, ei palkka ole liian pieni. Palkka on pilvissä minun palkkaani verrattuna. Minä joudun vain toteamaan, että teidän tarjoamanne tehtävä ja virka on liian pieni. Ei kiinnosta. Jos sinä olet Jumalan palvelija, tämän tulee olla elämän asenne. Ei se merkitse sitä, etteikö Jumalan omana joutuisi taisteluihin ja vaikeuksiin ja ongelmiin, mutta niissä kaikissa opitaan luottamaan Jumalaan, eikö niin? Mutta järjestys täytyy olla oikea. Ja sitten tulee tällainen myönteinen vastaesitys. Sinä Jumalan ihminen, pakene semmoista. Ei vaan, että älä työntele sitä noin vähän syrjään. Katsokaa, ei sinut olisi tullut mitään, kun Potifaarin vaimo yritti saada Joosefin lankaan, haureuteen. Jos Joosef olisi sanonut, älä nyt siinä, koitanut mennä pois. Ei sitä mitään olisi tullut. Mutta hän pakeni. Hän juoksi ulos. Samalla tavalla pakene näitä ahneuden himojen juuria. Pakene. Ja tavoita. Ojana kätesi näiden asioiden perään, mitä ne ovat. Vanhurskaus, jumalisuus eli Herran pelko, usko, uskollisuus ehkä tällä kohtaa hyvä sana, rakkaus, anna itsesi alttiiksi, kärsivällisyys ja hiljaisuus. Tavoittele näitä asioita. Ja ihminen, joka olen uskossa, sanoo, että no mitä autuasta tuossa nyt sitten on? Vanhurskautta. Tasapuolisuutta. Jos tässä ihan tasapuolinen on, niin ei jää itselle mitään. Jos tässä veroilmoituksessa ihan rehellisesti täyttää, niin mitä siitä mulle sitten jää? Tavoittele oikeudenmukaisuutta, vanhurskautta, Herran pelkoa, uskollisuutta Jumalan asioille. Miten helposti me saatamme laiminlyödä jonkun Jumalan asian hoitamisen, jonkun seurakunnan asian hoitamisen. Kun taas jotakin tehtävää, mistä saadaan selvää rahaa,
Sitä ei kyllä laiminlyödä, eikö niin? Eikö näin käy? Jos selvää rahaa jostakin hommasta saat, niin saat paikalla niin kuin partiopoika valmiina palvelemaan. Mutta jos on kysymys jonkun hengellisen asian uskollisesta hoitamisesta, niin kun ei ole rahaa näkyvissä eikä palkkaa tiedossa, niin kuin joskus sillä kirkkaudessa vasta, niin saatetaan, että kaipa sitä kerkiää sinne kerttyä vielä, lyödään tätä asiaa laimin. Pannaan asiat oikeaan järjestykseen. Uskollisuutta. Uskollisuutta Herra etsii. Ja rakkautta ja kärsivällisyyttä. Kärsivällisyyttä. Voi millainen sana. Eräs henkilö sanoi saarnamiehelle, että rukoile minulle kärsivällisyyttä. Ja saarnamies alkoi rukoilla, että Herra, lähetä tälle ystävälle vaikeuksia. Täytä hänen elämänsä ongelmilla. Hän sanoi, että älä nyt sellaista rukoile, minähän kehoitin sinua rukoilemaan mulle kärsivällisyyttä. Saarnamies sanoi, mutta tätä kautta sinä juuri sitä saat, kun on ongelmia ja kun on vaikeuksia. Rukoillaan sinulle tällaista, niin saat kärsivällisyyttä. Se on myöskin jotain, mikä kasvaa meissä. Ja miten hieno piirre se onkaan. Ja Jumala arvostaa sitä, kun olemme kärsivällisiä. Jos me joudumme syyttä kärsimään, jos todistaisimme Jeesuksesta, joudumme vaikeuksiin. Jumala arvostaa sitä, kun hän kärsivällisesti kestät. Ja kyllä Herran tiellä kulkeminen, se vaatii myöskin todella kärsivällisyyttä. Että vaikka tänä iltana kutsutaan rukousalttarille antamaan elämäsi Jeesukselle, en minä yritä maalaa tätä tietä sellaiseksi, ettei tässä mitään ongelmia olisi. Mutta yksi asia on selvä, jonka pitäisi näkyä näin saarnamiehestäkin, ei tässä silti mitään hätää ole. On autuasta kulkea tätä tietä. Kiitos Jumalalle. Ja hiljaisuus. Tavoita hiljaisuutta. Mikä on Raamatun sana hiljaisuus? Oletko tutkinut sitä? Onko se sellainen nynny, ettei se saa suutansa auki, semmoinen kuin se ihanne on? Ei se sitä tarkoita. Vaan tämä hiljaisuus on sitä, että tämä ihminen ei ole ensimmäinen suuna ja päänä pitämässä puoliansa. Hän on nöyrä. Hän on hiljainen. Hän odottaa Herran apua. Ja tämä yhteiskunta sanoo, että jos ei pidä puoliansa ja vähän käytä kyynäspäitä, ei tästä tule mitään. Mutta Raamattu sanoo, että tavoita sinä vaan hiljaisuutta. Ja katsokaa, mitä sanotaan vuorisaanassa, 5. luvussa, Matteuksen evankeliumissa, 5. jakeessa. Autuaita ovat hiljaiset, sillä he saavat periä maan. On hämmästyttävää, miten usein perinnöstä tulee riitaa. Ja sinä saa uskovatkin sydämet varoa itseänsä, ettei perintöjen tähden tule riitaa. Anna mennä, mitä sinä sillä välität. Mieluummin hyvät suhteet kuin turha riita. Ja se, mikä riitelyn kanssa otetaan, eihän siinä ole siunausta. Ja ilo ja siunaus on suurempi asia kuin tämän maailman rikkaudet. Mutta kun sinä olet hiljainen ja nöyrä Herrasi edessä, Herra pitää sinun puoliasi. Hämmästyttävällä tavalla. Herra pitää sinun puoliasi. Puhut vain hänelle. Herra, sinä tiedät nämä asiat. Hoida sinä. Ja yllättäen ne asiat kiertyvät niin, että et pääse siunauksen alta pois. Ja yksi asia on ilmeistä. Sinun on sisimmässäsi hyvä ja vapaa olo. Kun ei tarvitse kadehtia eikä kiristellä hampaitaan. Sillä mitäpä sinä voisi tehdä, kun ne on Jumalan kädessä ne asiat joka tapauksessa. Joka tapauksessa. Voi miten väkeviä esimerkkejä tulvii mieleen tältä alueelta. Ajattelepa vain sitäkin, kun se kuningas Ahab. Hänen teki mieli Naapotin viinitarhaa. Se oli lähellä hänen linnaansa ja tietysti Naapot oli tavallista taitavampi vihreä peukaloinen mies. Hänen viinitarhansa oli varmaan upea. Se oli hänen perintöosansa. Ja hän viihtyi siellä, oli vanhuskas mies ja ylisteli Herraa kaiken keskellä. Ja kaikki kukoisti ja menestyi. Ja Ahabin teki mielistä. Ja hän sanoi, myy se minulle. Myy rahasta. Katsokaa, ei hyvää tavaraa ole rahalla mitattavissa. Mutta tässä oli muutakin. Eihän Naapot voinut myydä viinitarhaansa, koska se oli perintöosa. Ei sitä saanut antaa suvusta pois. Olkoon, että kuningas on pyytämässä. Ja oli sen verran demokratiaa maassa, että Naapot voi sanoa kuninkalle, että ei käy. Ei ollut pakko. Ja niin Ahab meni kotiin. Kääntyi seinäänpäin ja siellä maata kötkötti sohvalla ja oli jurppeissaan. Ja tuli rouva Iisabel siihen, joka oli pakana papin tytär.
joka osasi panna miehiä sormensa ympärille. No mikä sinulla nyt on? Vai ei Naapot myy viinitarhaa? Kuule, hoidanko minä sen? No hoida. Hän hoiti sen. Kirjoitti kirjeen Naapotin kaupunkiin. Pankaa Naapot kaupungin portissa etumaiksi. 2 miestä syyttämät, että se on kironnut Jumalaa ja kuningasta. Sitten kivitätte sen miehen. Ja kaupungissa tehtiin niin kuin kuningatar käski. Muut miehet eivät olleet miehiä siellä. Kuningattare Eukko pisti nämä kaupungin johtajat tekemään vääryyttä. Mutta kuningas itse ei saanut Naapottia antamaan peräksi tuumaakaan. Naapot oli mies. Ne muut olivat vain miehen näköisiä. Ja sen jälkeen Ahab sitten vaimoltaan saatuaan tiedon meni katsomaan sitä viinitarhaa. Sainhan minä sen kuitenkin. Voi miten tyhmää. Siihen tuli Elia hänen viereensä, että siinä sinä olet murhamies. Ahab kääntyy ympäri. Sinä aina paha ilman lintu. Aivan niin. Sinä olet tappanut, ja siinä missä koirat nuolivat Naapotin veren, ne nuolivat sinunkin veresi. Ja se oli semmoinen säikäytys kuninkaalle, että se veti säkin päällensä ja kulki hiljaa ja rukoili armoa, sillä hän käsitti sitten vasta, miten paha teko se oli. Ja luulet, että hän katsoi sitä viinitarhaa joskus jälkeenpäin, että minä välitä sitä tippaakaan. Kuinka minä olin niin tyhmä. Panin kaiken tommosen tähden. Tosiaan kaikki meni Iisebeliltäkin. Sillä eräänä päivänä, kun Jehu hoiti Jumalan tuomioita, ja Iisebel oli vetänyt kulmaväriä ja poskipunaa, ja pisti kaulansa esiin sieltä, mukomakin hurmuri. Jehu katsoi ikkunalle, ja siellä on Iisebel. Jehu sanoo vain, että onko kukaan täällä minun puolellani. 2 hoviherraa pisti päänsä näkyviä. No, lykätkää se alas sieltä. Sieltä se tuli nurin nisko ja paiskautui katuun, ja sillä selvä. Jumalan tuomiot voivat olla yllättäviä. Sen tähden kannattaa tavoittaa hiljaisuutta. Jumala pitää omistansa huolen. Hän on nöyrien puolella, ja hän on ylpeitä vastaan. Ja sitten hän nostaa astetta korkeammalle tätä. Tavoittele näitä ja sitten kilvoittele hyvää uskon kilvoitus. Kaiken keskellä tartu siihen, mikä on tärkeintä, tartu kiinni iankaikkiseen elämään. Etsi sitä, mikä on Jumalan tahto sinun elämässäsi. Matteuksen 6.33 sopii tähän rinnalle. Etsikää Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan. Kaikki muu annetaan siinä ohessa. Etsi Jumalan valtakuntaa. Tartu kiinni iankaikkiseen elämään. Olet siihen tunnustautunut hyvällä tunnustuksella. Kun me kehoitamme ihmistä astumaan esiin, antamaan elämänsä Jeesukselle, me autamme häntä tulemaan tunnustuksen paikalle. Tunnustautumaan Jeesukselle kuuluvaksi. Ei ole helppo nousta sieltä esiin ja kävellä seurakunnan keskellä tänne. Eihän se ole niin helppoa monta kertaa, vaikka miehinen mies taluttaa edes morsiantaan seurakunnan keskellä vihkialttarille, tahtoo polvet notkua. Näinhän se on. Me olemme semmoisia ihmisarkoja. Ja tässä tärkeimmässä kysymyksessä ihmisarkuus pitää heittää yli laidan. Pitää uskaltaa lähteä liikkeelle. Jos sinä tunnustaudut todistajain edessä Jeesuksen seuraan, hänkin tunnustautuu sinun puolellesi Jumalan kasvojen edessä. Mutta jos sinun rakkautesi on niin heiveröistä, ettei sitä kärsi ilmaista ihmisten keskellä, niin silloin Herra sanoi, että hänenkin mielestään se on niin heiveröistä, ettei sitä kannata puhua myöskään Jumalan Isän kasvojen edessä. Jos sinä kiellät hänet, niin hänkin kieltää sinut. Sen tähden me kutsumme esiin. Sen tähden me kehoitamme ilmaisemaan itsensä, tulemaan alttarille. Ja kun tehdään selvä ratkaisu Herran puolelle, niin silloin tiedetään, nyt on lähdetty uskon askeleita tekemään. Se on uskon teko, kun me tulemme esiin, annamme elämämme Jeesukselle, ja täällä sisimmässä sen kokee, että nyt on astuttu niitä askeleita, mitä Herra minulta odotti. Ja hän on minulle armollinen, kiitetty olkoon hänen pyhän nimensä. Ja sitten siinä on vielä tuo 5. kehoitus, jota hän oikein alleviivaten kehoittaa, joka ehkä näytä niin kovin suurelta ensin. Kun hän sanoi, että Jumalan edessä ja Kristuksen edessä minä kehoitan sinua, että tahrattomasti ja moitteettomasti pidät käsky. Mikä se tämmöinen käsky on? Onko meillä vielä käskyjä? Viittaisin tässä
saman kirjeen ensimmäisen luvun jakeeseen 5. Tämä sana käsky, sitä vastaa hebrean kielen sana mitsva, ja sillä puhutaan bar mitsvasta, eli lainpojasta. Se tarkoittaa Jumalan lakia, Jumalan käskyä, Kristuksen käskyä. Ja mikä se on? Täällä sanotaan, käskyn päämäärä on rakkaus, joka tulee puhtaasta sydämestä, hyvästä omasta tunnosta, vilpittömästä uskosta. Sitä voisi vielä selventää myöskin Johanneksen evankeliumin 13. luvun parilla jakeella 34 ja 35, kun Jeesus sanoo selvästi, uuden käskyn minä annan teille, että rakastatte toisianne, niin kuin minä olen teitä rakastanut, että tekin niin rakastatte toisianne. Mitä tämä on? Tartut kiinni vanhurskauteen, hiljaisuuteen, tartut kiinni iankaikkiseen elämään ja tartut kiinni rakkauteen, joka merkitsee, että olet valmis antamaan elämäsi lähimmäisesi hyväksi Kristuksen nimen tähden. Se muuttuu, tämä ihmisen vastaanottava puoli, se muuttuu tässä 5. kehoituksessa antamiseksi. Tämän käskyn Jeesus antoi meille, että rakastatte. Ja tämän rakkauden keskipisteenä on itsensä uhraaminen. Ja huomatkaa, se on todellinen kristillisyyden tunnuspiirre. Todellinen uskova rakastaa sisariansa ja veljensä. Rakastaa kaikkia ihmisiä. Hänellä ei ole vihamiehiä. Ei ketään. Hänen sisimmässä on rakkaus. Ja tämä rakkaus, niin kuin Jeesus sanoi, että niin rakastatte toisen, kuin minä olen teitä rakastanut. Jeesus antoi henkensä meidän edestämme. Siinä on haaste myöskin meille tässä tänä iltana. Ja me tiedämme, että tätä rakkautta me emme voi itsestämme ponnistaa esiin, mutta Jumalan armo vaikuttaa sen meissä. Jumalan armo saa sen aikaan. Jumalan rakkaus vuodetaan meidän sydämien pyhän hengen kautta. Me voimme jonkun aikaa yrittää rakastaa. Sulla on varmaan kokemus. Joku semmoinen tavallista hankalampi, vaikea ihminen. Sinä olet yrittänyt kristillisyydessäsi sitten häntä tukea ja rakastaa, ja sitten lopulta sinä saat mittasi täyteen, että ei sen kanssa jaksa kukaan, menkööt. Näin on luonnollinen rakkaus, eikö niin? Se aikansa yrittää, ja sitten sanoo, että olkoon, ei tästä tule mitään. Mutta kun Kristuksen rakkaus on, niin siinä vaiheessa se sanoo, en minä voi tätä luovuttaa, minä jatkan. Tunteet väistyvät taka-alalle, ja esiin astuu tahto. Minä tahdon tehdä hänelle ystävällisiä tekoja. Ja kuule, se helpottaa välittömästi, kun et seuraa niin paljon tunnettasi sinun rakkaudessasi kuin tahtoasi. Minä jo mainitsin aikaisemmin täällä, jos sinulla on henkilö, jonka kanssa asiat eivät ole kunnolla luistaneet, ja on tullut kiukkuja viha häntä vastaan, ei sinun tarvitse tuntea mitään häntä kohtaan, kun määräät kukkakauppaa, että lähettäkää 50 edestä kukkia ruusuja sille ihmiselle. Ei sinun tarvitse mitään tunnetta olla. Mutta voi olla, että kun 5. lasti ruusuja tulee sille ihmiselle, niin jotakin se sydämessä alkaa jo sulaa. Ja on varma, että jos se on sinun pussissasi tuntunut, niin kyllä se on tuntunut sinun sydämessäsikin. Ja minne sinä varojasi annat, sinne sinä annat sydäntäsikin. Ja yhtäkkiä huomaat, ettei enää ole vihamielisyyttä. Rakkauden teot ovat poistaneet sen tunteen vihan. Tämä on tahto rakkautta. Sillä Jumalakin meitä lähestyi, kun hänen tunteensa leimusivat maailmaa vastaan. Syntinen kelvoton sukupolvi. Hän oli vihastunut syntisiin. Hän päätti lähettää poikansa kuolemaan näiden syntisten edestä. Ja hän itse oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Ei se ollut tunteen lämpöä, mutta siinä oli tahtoa, halua avata meille tie. Rakentaa silta yli kuilun, Jumala sen teki. Tämä silta on tänäkin iltana valmiina ja tehtynä. Se on ristin silta, kuilun yli, Kristuksen ristin kautta. Eikä ole niin toivotonta ja mahdotonta, joka ei voisi käydä tätä siltaa myöten siihen valkeuteen, joka ympäröi tätä ainoata suurta valtiasta, jonka edessä me olemme. Hänen tykönsä tie on avattu, niin ryöväri meni ensimmäisenä sitä tietä Jeesuksen kanssa. Ja kerubit vetivät miekkansa edestä pois paratiisin tieltäkin, kun Jeesus meni ryövärin kanssa sinne sisään.
Sellainen vanha pieni tapaus tulee mieleeni. Jotkut veljet menivät erään sairaan uskovan vanhan veljen vuoteen ääreen. Ei ollut pitkä matka enää edessä. Ja veljet sitten rukoilivat siinä yhdessä ja siunasivat tätä henkilöä. Heitä kysyivät tältä lähtevältä mieheltä, mitä terveisiä me viemme ystäville ja seurakunnalle. Mä lähtevä veli sanoi, viekää sellaisia terveisiä, että silta kestää. Silta kestää. Se kestää sinutkin, kaikkinesi kokonaan. Se kestää sinun syntiesi painon. Kysymys on vain, jos sinä tahdot tulla. Tie on auki. Jätä syrjään rahahuolet, kunniahuolet, asema, maine. Tämä on tärkein asia. Ja se on ihmeellistä. Kun pelastus täyttää ihmisen sisimmän, niin välittömästi hän näkee kaiken muun turhana. Ennen sitä hän ei millään tahdo nähdä sitä turhana. Mutta kun Jumalan ilo täyttää sydämen, niin se kaikki muu muuttuu turhaksi sen rinnalla. Ja se kaikki muu otetaan sen jälkeen vastaan. Ei enää oman sydämen tavoitteena, vaan Herran antamana tehtävänä. Ollaan Jumalan armosta siinä hommassa. Erilaisina ammattimiehinä tuolla elämän keskellä, tehdä sitä työtä Herralle. Olle liikemiehenä Jumalan armosta. Minä muistan täältä sen Martti Salmisen täältä Tampereelta, jonka kolmessa vaatetusliikkeessä luki se, että Martti mukavasti myy. Hän joskus sanoi, kun Gideon veljen kanssa olimme yhteistoiminnassa, hän sanoi tähän tapaan, että minä menen taas tuonne Herran liikkeeseen töihin. Koko elämän asenne muuttuu toiseksi. Kiitos Jumalalle. Ja hänenkin tavoitteensa oli voittaa sieluja. Ja täytyy sanoa, että kyllä se oli ihmeinen tavoite, kun yhtenä vuotena nämä liikemiehet Tampereella panivat tavoitteeksi, että pitäisi saada joka viikko yksi veli voitetuksi Herralle. Minä olin niissä juhlissa, oliko se vuonna 1961 Helsingissä, kun sitten raporttia tuotiin. Tavoite oli saada yksi mies joka viikko. Ja tulos oli 53 veljää sinä vuonna. Se oli ennätysvuosi. Hallelujaa. Voi, että näitä tavoitteita pantaisiin enemmän itse kuin kohdallemme ja pyrkisimme niitä saavuttamaan Jumalan kunniaksi. Mikä on sinun tavoitteesi tänä iltana? Haluatko sinä omistaa elämän Jumalan kanssa? Se on mahdollista. Tavoite ei ole liian korkealla, koska Jeesus Kristus on meidän keskellämme. Ottaa vastaan sinut tänä iltana. Hallelujaa. Me hiljennymme rukoukseen.